Saitko sä PCOS-diagnoosin, mutta sit sut jätettiin sen diagnoosin kanssa yksin? Haluan sanoa sulle, että sä et ole yksin. Mä kuulen tätä jatkuvasti mun PCOS-asiakkailta. Sulle ehkä sanottiin, että sun pitää pudottaa painoa, mutta lukuisista yrityksistä huolimatta sä et ole siinä onnistunut. Mä haluan kertoa sulle, että vika ei ole sussa, vaan PCOS-oireyhtymän eli nykyisen PMOS-oireyhtymän kanssa kehossa ei päde samat lait. Vaikka sä kuinka söisit ravitsemussuositusten mukaan ja kuuntelisit sun kavereiden vinkkejä, joka on onnistunut painonpudotuksessa, niin sun keho ei toimi samalla tavalla. PCOS:n hoidossa täytyy ottaa huomioon kehon kokonaisvaltainen tila, minkä PCOS aiheuttaa tai joka on aiheuttanut PCOS:n. Sen takia painonpudotus itsessään ei edes ole ratkaisu. Ja se, mitä painonpudotukseen tulee PCOS-oireyhtymän kanssa, niin siinä pitää ottaa huomioon PCOS-oireyhtymän lainalaisuudet. Mä kutsun tätä ravitsemusfysiologiseksi matematiikaksi, miten me saadaan huijattua sitä kehoa ja pikkuhiljaa saada se toimimaan oikein. Mutta yksi yksittäinen ruokavalio ei riitä, vaan meidän pitää muokata sitä ruokavalioa sen kehon mukaan. Sitä mukaan, mitä se pystyy ottamaan vastaan. Ja tää pitää osata tehdä oikein, ettei me pahenneta PCOS-oireyhtymää. Monet mun luokse tulevat PCOS-asiakkaat on yrittäneet painonpudotusta useiden asiantuntijoiden kanssa. Personal trainereiden, ravitsemusterapeuttien, lääkäreiden kanssa, lääkkeillä, ilman lääkkeitä, you name it. Mutta jos painonpudotusta ei toteuteta PCOS:n lainalaisuuksia huomioiden, painonpudotus ei pääse tapahtumaan. Keho ei pysty ottamaan sitä vastaan. Meidän täytyy toimia niistä lähtökohdista, mitä sun keho pystyy ottamaan vastaan. Mulla on yli 20 vuoden kokemus PCOS-oireyhtymästä ja mä haluan, että muut pääsee helpommalla, mitä itse jouduin PCOS-oireyhtymän kanssa läpikäymään. Ja sitä varten mä oon kehittänyt PCOS Repeal-metodin. Suomen Terveysratkaisut Oyn motto onkin, miksi hoitaa vain oiretta, jos voi hoitaa koko ongelman. Ja PCOS:n kanssa täytyy sukeltaa kokonaisvaltaisesti sinne juurisyihin ja toimia sieltä käsin. PCOS Repeal-metodissa otetaan huomioon kokonaisvaltainen tila, mikä kehossa on PCOS ja PMOS-oireyhtymän vallitessa. PCOS Repeal Method kääntää koko systeemin päälailleen ja me lähdetään purkamaan sieltä juurisyistä niitä ongelmia, jotka on alun perin aiheuttanut koko oireyhtymän. Elokuussa alkaa seuraava PCOS-ryhmävalmennus, mutta sun ei tarvii odottaa elokuuhun asti, vaan sä pääset vaikuttamaan sun PCOS- tai PMOS-oireyhtymään jo nyt. Mikä on PCOS, mikä on PMOS-verkkokurssi on saatavilla jo nyt ja sen avulla sä pääset vaikuttamaan sun oireyhtymään omin keinoin ja vaikka heti. Tämä verkkokurssi opastaa sulle, mitkä asiat vaikuttaa tämän oireyhtymän taustalla ja miten sä pystyt niihin itse vaikuttamaan. Mukana on muun muassa do and don'ts lista ruuista, mitä kannattaa tai mitä ei missään nimessä kannata syödä. Verkkokurssilla sä opit, millä lisäravinteilla sä pystyt myötävaikuttamaan PCOS:n paranemista ja kuinka sä tuet niitä toimintoja, jotka on oireyhtymän takia epätasapainossa. Ja koska mä oon käynyt itse niin kivisen tien PCOS-oireyhtymän kanssa, mä haluan, että muut pääsee helpommalla. Jos sä haluat jatkaa verkkokurssilta seuraavaksi alkavaan ryhmävalmennukseen, niin mä hyvitän sulle tämän verkkokurssin hinnan siitä ryhmävalmennuksen hinnasta. Mä toivotan sulle hirveästi tsemppiä ja voimia oireyhtymästä paranemiseen ja toivottavasti nähdään myös ryhmävalmennuksessa. Moikka!